Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä kun yrittää olla oikein maltillinen ja sitten mä nyt katoin lopulta ton Sanna Marinin siellä, mikä oliko se nyt Ilta-Sanoma TV:ssä tai joka tapauksessa siellä puheen tässä SDP:n tämän palaverin siellä torilla. Niin onhan se järkyttävää. Hän niin kuin tavallaan vie pohjan siltä, että hän katuisi mitään. Hän selvästi valehtelee, siis ihan päin naamaa. Siis tommonen ulkoa opeteltu teatteri, katsokaa sitä. Se on niin suurta valhetta kuin olla ja voi. Siinä ei ole yhtään rehellisyyttä. Siinä näkee, että hänen sydämensä ei ole mukana. Hän mukaan, että hän tarvitsee viihdettä ja rentoutumista. Hän voi mennä rentoutumaan, kuka tahansa voi kertoa, että ei tämmöinen juomisputki ja tämmöinen ole mitään. Siis tekee nyt se esimerkki. Siis hän selvästi pyrkii siihen, että tekee just päinvastoin, hän pitäisi katua sitä. Hän katuu vaan sitä, että hän on jäänyt kiinni. Ja hän selvästi haluaa, että häntä ei enää paljasteta, että tätä asiaa ei otettaisi mitään hänen niin kuin tästä totuudesta, sitä ei esiteltäisi. Siis hän pyrkii niin kuin vaientamaan keskustelun kokonaan, asettuu yläpuolelle kaiken, niin lehdistön kuin meidän kaikkien ihmisten. Hänen pitäisi olla kansan pääministeri. Mutta hän niin kuin sivuuttaa kaiken tällaisen asian, että kansalla olisi oikeus esittää hänelle myöskin meidän johtajille vaatimuksia. Kun mä tosiaan katoin tämän, niin on näin suurta valehtelua ja muutetun totuuden puhumista ja teatteria. Siis hän on hyvin vaarallinen. Hän on selvästi sellainen, että hän ei ota mitään opiksi. Hän pyrkii vaan edelleenkin tekemään uuden normiston, eli rikkomaan kaikkia tämmöisiä perusarvoja. Siis hän on tosiaan ihan systemaattinen tässä. Hän ei ole tekemässä jotain muutosta, parannusta, vaan kaikki tuntuu olevan sitä, että hän ajattelee, että hänellä niin kuin on etuoikeus. Hänellä on etuoikeus olla olematta kritiikin kohteena. Ja hän on jotenkin niin kuin uhri. Se on nyt tämä justiinsa, mistä on puhuttu tämä, että ihminen tekee itsestään uhrin. Ja sitten näitä syyllisiä ja rikollisia on ne, jotka puuttuu hänen elämäänsä. Eikö nyt hän ei ole kysymys vapaa-ajasta ja yksityisyydestä. Nyt on työajalla tapahtuneista asioista. Eikä tämmöistä pääministerin vapaa-aikaa voi erottaa sillä tavalla, jos hän tekee sellaista, jossa on turvallisuusriski ja menee porukkaan, josta hän ei edes tunne, ketä ne on. Ja koko tämä homma on se nyt niin harkitsematonta, että ei sitä nyt voi semmoiseksi kypsän ihmisen toiminnaksi ollenkaan nähdä. Ja jos tällainen niin kuin selkeä valehtelu ja tällainen esto, että julkisesti pääministeri yrittää saada sitä, että hänen toimintaansa ei saisi arvostella. Että se on niin kuin, että hän ei jotakin, ja hän itse sanoo, että hän on hoitanut asioita. Eikö se ole niin kuin kansan tehtävä katsoa sitä, ja näemmehän me, että asioita ei ole hoidettu. Me tiedämme, että Fortumin systeemeissä on miljardeja palannut hukkaan ja monta muuta asiaa. Ja hallituksella ei tunnu olevan mitään selkeitä ratkaisuja näihin palaviin ongelmiin, missä me olemme. Mutta että siis miten ihmeessä tällainen teatteri on mahdollista? Eikö nyt jokainen harkitseva, kypsä ihminen näe tämmöisen läpi? Että ihminen, siis tässä on nyt se, siinä puhuu kulttijohtaja, häiriintynyt jo. Siis tämmöisen ihmisen täytyy olla jo hyvin pitkälle sen oman itsensä ympärillä, ettei hän niin kuin tajua edes, mitä vahinkoa hän muille tuottaa ja kärsimystä.
koska silloin kun hän ei hoidakaan asioita ja asiat jää hoitamatta, niin ne on ne kaikkein huonoimmassa asemassa olevat ihmiset, jotka kärsii. Ja jos tämmöinen homma pääsee läpi, jos ihmiset ei todella herää, niin me olemme tosi surkeassa asemassa. Ja tässä tavallaan Sanna Marin ensimmäistä kertaa, ei meillä vissiin koskaan ollut politiikkoa, joka noin törkeästi haluaa sulkea kaiken semmoisen terveenkin kritiikin, joka haluaa sen, että hän päättää, mistä saa keskustella ja koska. Sehän on ollut Sanna Marinin niin kuin tämmöinen tuotemerkki, että hän ei keskustele asioista muuta kuin omilla ehdoillaan. Sehän on juuri kultti. Musta tuntuu, että tässä on nyt, kun mä tuon haastattelun tai puheen, mitä hän piti näin, niin mä tajusin, että nyt ei olla menossa jotain kohti, vaan Sanna Marin on jo syvälle tässä kultissa, jossa siis hän asettuu kaiken yläpuolelle, kaiken arvostelun, ja vetoaa, että hän saa tehdä sitä ja tätä, kun kyynelehtii. Hän on siis pääministeri, jonka pitäisi hoitaa ihmisten asioita, köyhien kansalaisten, joilla ei ole varaa bilettää eikä olla samppanjasosialisteja. Siis tämä on niin kuin aivan hävytöntä tämä hänen toimintansa. Mutta mä luulen, että ainakin osa teistä ja ehkä useampikin herää nyt miettimään, jos te katsotte tuota, niin ei tuolla enää mitään tervettä. Tuohan on aivan semmoisen jo häiriintyneen ihmisen, joka on joku Venäjän Putin voisi pitää tuommoisen puheen. Ei tota voi demokraattisen valtion pääministeri esiintyä tuolla lailla mun mielestä. Eikä siis, että kun on itse tehnyt väärin, jäänyt kiinni, niin sanoo, että häntä siis on vankki siitä, että se kiusaa ja tehdään tämmöisiä kuvia, filmiä ja paljastetaan, mitä hän on tehnyt, niin se on väärin. Että hänen pitäisi saada tehdä ihan mitä vaan ja häntä ei saisi kritisoida eikä hänestä saisi semmoista materiaalia, joka osoittaa jotakin, että hän toimii väärin. Eli meillä on nyt ihan oikeasti tässä diktatuurin ainekset. Jos tämä Sanna Marin saa olla vallassa ja hänen kaltaisensa, niin ei meillä sitten enää kohta ole mitään vapautta. Meillä ei ole sananvapautta, ei oikeastaan ilmaisuvapautta. Siis huomaatte, jos hän pääsee valtaan, niin mediat eikä mitkään ei saa edes paljastaa niitä epäkohtia, mitä hänen toiminnassaan on. Musta tuntuu, että nyt meidän pitäisi herätä. Nyt on syntynyt lopullisesti Sanna-kultti, ja se kultti ei tule päättymään hyvin. Ainut tapa, joka olisi hyvä, niin että se pysäytettäisiin se kultti alkuunsa. Kyllä meillä löytyy varmasti hyviä pääministereitä ja ehdokkaita ja muuta. Ei meidän tarvitse jotain tämmöistä rikkinäistä, epätoivoista näyttelijää, tämmöistä ihmistä, joka siinä ei ole aitoa mitään. Mä katsoin tuota Sanna Marinin, niin mä vasta tajusin, että Sanna Marin on tämmöinen ulkokuori. Ja se sisällä, siellä on epävarma tyttönen, joka ei hallitse elämäänsä. Tämmöistäkö me halutaan? No, mietitään näitä yhdessä ja onhan tässä onneksi eduskuntavaalitkin tulossa. Mutta älkää te antako periksi tämmöiselle ihmiselle, joka sanoo, että joka asettaa itsensä muiden yläpuolelle. Meillä on siis pääministeri, joka yrittää estää sitä, että häntä ei saisi arvostella. Kyllä meidän tietysti monet pääministeritkin on kiusaantunut, mutta ei kukaan ole näin avoimesti esittänyt sitä, että hänen elämän tyyliänsä, hänen toimintaansa ei saisi arvostella, eikä sitä saisi puhua, eikä sitä saisi levittää. Kyllä nyt on todellakin niin kuin tärkeä paikka, että me ei anneta periksiä tämmöiselle pääministerille. Ja toivottomasti hänen pääministeriytensä
ihan meidän kaikkien myöskin vähäosaisempienkin ihmisten takia loppuisi mahdollisimman lyhyen. Mutta viimeistään huhtikuussa tulee vaalit, ja jos ei hän onnistu tässä tempussaan, että hän saa tätä epävarmaa nuorisoa, pilettävää nuorisoa, jolla on ihan eri arvot, niin hän ainakin yrittää saada muutettua. Mutta nuorisonkin joukossa on varmasti nuoria, tätäkin kuuntelevia, jotka miettii sitä, että kannattaako lähteä tämmöiseen arvottomaan maailmaan. Maailmaan, jossa ei nämä perusarvot olekaan kunniossa. Ja kannattaako tämmöistä ihmistä, joka on keinotekoinen, joka puhuu selvästikin, jokainen ymmärtää, ei totta, vaan valhetta, ja yrittää saada vaiennettua tämmöisen terveenkin kritiikin, niin kannattaako tämmöistä ihmistä seurata? Haluatko olla kultin jäsen? Jossakin vaiheessa sitten varmasti tuut huomaamaan, että kultteja ei kannata seurata, oli ne minkälaisia vaan. Tämmöisiä mietin, ja sinä voit olla minun kanssa miettimässä samoja asioita. Älä epäröi silloin, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit tästä videosta, niin peukuta, minä peukutan teille. Ja tämän peukuttamisen ja tykkäämisen ja tilaamisen ideana on, että nämäkin videot leviäisivät mahdollisimman laajalle. Kyllä meidän pitää nyt saada vastapaino. Ei voi olla niin, että pääministeri pilkkaa tavallaan sananvapautta ja sitä, että hänenkin pääministerin tehtävä on vaativa. Kyllä siihen terve kritiikki pitää olla, eikä sitä pelkällä itkemisellä. Ja siis minkälaista aikuisen käytöstä? Pidättekö te tuota aikuisen käytöksenä, että itkeä tuhistaa, että kun hänen elämänsä on paljastettu, että hän ei elä sillä tavalla eikä toimi niin kuin pääministerinä pitäisi toimia, niin pitäisi vaan vaientaa, että ei kerrota sitä, eikä kuvamateriaalia ja mukaan asioita. Kaikki tuo, katsokaa hänen hiuksensa, olemuksensa, se on kaikki etukäteen harjoiteltua. Eli hän yrittää olla tämmöisen nuhteettoman näköinen ja vastakohta sille, mitä häntä nyt sitten on nähty toisenlaisissa kuteissa ja toisenlaisissa hiusasetelmissa ja muussa. Mutta rakas ystävä, nyt on kysymys meidän vapaudesta. Vapaudesta miettiä, pohtia, nähdä myöskin poliitikoissa epäkohtia. Kyllä niitä pitää voida tuoda esille. Ei voi olla niin, että joku pääministeri vaientaa koko Suomen kansan ja median. Siis tämä on jossakin ihan huipussa. Hän ei niin kuin itsekään tajua ilmeisesti, mitä hän tekee. Hän on jo niin seonnut ja etääntynyt todellisuudesta. Mutta mietitään näitä asioita ja mennään eteenpäin. Tämä oli mulle täydellinen yllätys. Mä en voinut kuvitella, että tämä olisi näin pitkällä, koska mä oon kulttitutkija ja tutustunut näihin kultteihin Amerikassa ja kaikkialla muuallakin. Se on ollut minulla niin kuin semmoinen tutkimuksen kohde. Niin en mä nyt voinut kuvitella, että Sanna-Mari nyt näin pitkällä jo on. Hän ohitti jo monta kerrosta, mitä vaihetta, missä kultissa mennään. Eli silloin se on juuri se, että kun kulttijohtaja sanoo, että häntä ei saa arvostella, löytyy joku syy, vedotaan johonkin vapaa-aikaan, johonkin muuhun, niin että sen takia, jonkun syyn takia hän on arvostelun yläpuolella ja ulkopuolella. Semmoisia syitä ei oikeasti voi olla. Kyllä pääministerin johtajalta edellytetään 24 tuntia sitä timmiä johtamista. Kiitos teille ja jatketaan eteenpäin. Hei!